suomalaiseen roska- ja underground-elokuvaan ja näytetään, millaisin metodein koko illan elokuva valmistuu alle 800 euron budjetilla. Mä vähän pelottaa kuin Ville. Ville on hirveän hyvänsä mieltä. Kohta tapahtuu jotain pahaa. Niin, onko sitä Rupukan kanssa nyt mitään puhetta sitten ollut? Viiden nuoren tamperalaismiehen muodostama Trash-video työsti ensimmäisen elokuvansa 10 vuotta sitten. No, se oli vuonna 1992, kun me tehtiin ensimmäinen tämmönen lyhyt filmi, Jasu. Ja se tehtiin ihan omaksi kivakseen. Ja sitten siitä on lähtenyt pikkuhiljaa tämä harrastus niin kuin kasvamaan. Äskettäin ryhmä julkisti uusimman koko pitkänsä Mies Hervannasta -elokuvan. Vuosikymmenen harppauksesta ja 60 teoksesta huolimatta tekemisen peruslähtökohdat ovat pysyneet samoina. Meidän aihepiiri riittyy yleensä väkivaltaan ja toimintaan ja tappamiseen ja kiroiluun ja viinanjuontiin ja tämmöisiin hauskoihin muihin alaan liittyviin asioihin, että se on trashi ja se on roskaa. Siihen me pyritään ja sitä me tykätään itse. Joo, tää on Murhapukista. Loistava vanha klassi. Näköjään samat vedetkin vielä siinä. Vähän huonossa hapessa ehkä. Ei, kyllä tää on typerämmän näköinen. No, pistä se typerämmän. Onks tän kameran ottanut irti tästä TV-pilosta? Joo. No niin, näin saatiin heti juo. Riippumattomalla suomalaisella elokuvalla ei juuri ole foorumeja. Muun TV:tä löytyy Latamo-ohjelma, Tampereen filmifestivaaleilla on oma roskaosastonsa ja Findien nettisivusto tarjoaa linkkejä underground-tyhmien omille sivuille. No niin, action. Huikkaville. Se on voi juoma. Satana. Kukkahattu tädelle mä voin sanoa sen verran, että niinku, ei niitä pakko katsoa. En mäkään katso kauniita rohkeita, vaikka jotkut meistä sitäkin tekee, mutta ei sitä pakko katsoa. Meilläkin on näitä koulukiireitä, kato itse. No jaa, missä koulussa te ootte? No mä oon tuolla Helsingin ydinfyysikkokoulussa. Niin, ja mä oon tuo Lontoon avaruusyliopistossa. Jaa, mä en ole kuullut näistä kouluista. Niin, kato, se on tuo Jenkeissä, niin et sä välttämättä tiedä, missä se on. No, tällä hetkellä meillä nyt silleen laatuvaatimukset on lähinnä tuon teknisen tason kysymyksiä, että halutaan, että se on hyvin kuvattu ja hyvin leikattu ja hyvin valaistu ja mahdollisesti ihan hyvin näyteltykin. Että jo esimerkiksi nyt kun tehtiin uutta elokuvaa, niin meillä oli siellä pari kohtausta, mitkä me tehtiin ihan suruttaa uusiksi, koska ne oli niin huonosti rajattu esimerkiksi, tai missä oli huonot valot, tai sitten näyttely meni pieleen. Leimaavaa kotimaiselle underground-elokuvalle on eittämättä yliampuva väkivalta, joka liioiteltujen elementtiensä takia kääntyy useimmiten parodiaksi. Esimerkiksi Mies Hervannasta -elokuva sijoittuu lähitulevaisuuden Tampereen Mad Max-maisemiin, joiden ydintuhoutunutta atmosfääriä hallitsee kaksi väkivaltaista jengiä, joiden keskinäistä kahinointia taas sotkee entisestään mystinen hervantalainen. Kun kehyskertomukseen vielä sotketaan eksploitaatiota ja vampirismiakin, ovat esikuvatkin arvattavia. No, ainakin mun esikuvia on tietysti nämä perinteiset Peter Jackson ja Sam Raimi ja George A. Romero ja semmoset. Ne on mun mielestä hyviä. Mä en nyt näistä nykyohjaajista kyllä oikein tiedä, että onko mitään tullut viime vuosina mitään merkittävää. Ehkä Tarantino oli viimeisin, mikä kolahtaa sillä ohjaajana. En tiedä sitten. Nykyään tehdään aika huonoja elokuvia. Otatko kaikilla mausteilla? Jaha, siinä oli tulevaisuuden Tarantinot siinä.